No niin, tervetuloa Jake kertomaan maatodistuksen Jeesuksesta. Kerrotko vähän kuka oot ja mistä tuut? No me on tosiaan Heikkisen Jake ja me on Liperistä lähtöisin ja on tosiaan niinku uskovaan perheeseen syntynyt ja on silleen niinku nämä uskoasiat on ollut aina tuttuja tosiaan sitä lapsuudesta lähtöisin. Mutta itellä sitten vähän sitten se lähti jo ihan silloin niinku lapsena sitten menemään jo vikaan suuntaan se elämä. Et se vaikka silloin lapsenakin tuli niinku kaksi semmoista uskoon tuloa kokemusta silloin ala-asteikäisenä. Mutta ne sitten aina vähän jäi sitten vaan sen niinku vaan sitten siihen niinku lupauksen tasolle Jumalalle tai jotain. Että se lähti sieltä lapsesta menemään sitten kyllä alamäkeen sit se elämä ja koulut meni penkin alle ala-aste ja yläaste ja sitten yläasteella tuli tosiaan ne sitten alkoholi ja tupakointi tietysti kuvioon ja sitten no siinä yläasteen aikana sitten vielä sitten olin koulukiusattunakin itse asiassa parisen vuotta siinä ja se ehkä sitten laukas sitten se kaikkein ehkä pahimman vaiheen sitten että sitten tuli sitten se väkivaltakuvio, että kun alkoi itseä sitten tympimään se kiusaaminen, niin sitten otin sitten ohjat omiin käsiin. Ja sitten sitä kohdisti tosiaan sitä väkivaltaa sitten muihin ihmisiin. Joko syystä tai saattoi olla toisinaan sitten vaan ihan syyttäkin, että kännipäissään kun heilu tuolla kaupungilla ja sen semmoista. Ja no siinähän sitten myöhemmin sitten siinä päälle 20-vuotiaana, niin sittenhän tuli sitten nuo aseetkin sitten kuvioon ja sitten tuli linnanreissu tuli siinä niihin liittyen. Siinä vuosi ja 2 kuukautta istui sitä tuomio sillä ja no siviiliin meni niin silleen niinku ajattelin, että niinku koitan elää niinku vähän niinku fiksummin edes sitä elämää, en mitään niinku päihteettömyyslupausta tai muuta tehnyt, mutta kuitenkin se sitten jossain vaiheessa se riistäytyi se päihteiden käyttö sitten siinä käsistä taas. Ja kävin kyllä niinku töissäkin ihan ja sittenhän siinä jossain vaiheessa sitten tuli sitten se pimeä bisneskin tuli kuvioon ja sitä sitten oma aikansa sitten kesti siinä ja tuli tosiaan sitten niitä väkivaltajuttuja siinä myös niinku lisää sillä, että lisää sitten. Mutta se sitten jossain vaiheessa se vaan alkoi niinku sitten tympimään se elämä, tai sanotaan se oli jo pitkä aikaa oikeastaan tympässä, mutta ei sitten oikein tiennyt sitä, että mitenkä se voisi niinku se elämäntyylinsä muuttaa tai silleen, että oli jotenkin niin silleen iskostunut se ajatus päähän, että ei ole elämässä mitään muuta kuin vaan se elämäntyyli, mitä osaa elää. 26-vuotiaana niin silloin oli silloin oli itse taas joku päivän viikon juomaputki siinä päällä ja ollut ja krapulassa sitten makasi yksinään kämpällä ja mietin tätä elämää, että ei tää niinku voi oikein tälleen mennä, että ei oo niinku mitään niinku selkeätä suuntaa, että mitään muuta kuin vaan
olla olevinaan joku kova jätkä. Että sitten siinä hetkessä, niin siinä sängyllä ollessa sitten tuli nämä uskoasiat mieleen. Sitä lapsuudesta tosiaan. Ja tosiaan niin rukoili sitten siinä niin Jeesusta, että jos se niin Jeesus on oikeasti olemassa, että tuu minun elämään ja oikeasti muutattaa kaikki. Että me en enää niin jaksa tätä touhua enää, että haluan ihan muuta elämätä kuin tätä. Ja no siinä hetkessä sitten tuli semmoinen niin todella niin syvä rauha ja semmoinen, ei niin siis painanut mikään, että todella niin helpottunut olo, että kun olisi 1000 kilon kivi tippunut sydämeltä. Ja ja sitten tosiaan sitten me niin ajattelin, että joo, että pitää lopettaa nämä entiset touhut ja aika hyvin niin onnistua lopettamaankin ja sillä niin jätin päihteet ja näin, mutta siinä sitten kesti semmoinen 6 viikkoa ja sitten no siinä sitten tuli sitten retkahus sitten, että lähdinkin juomaan ja mikä nyt vissiin johtuu osittain varmaan siitä, että ei tullut sitten seurakunnassa kuitenkaan käyty, enkä mä niin tuntenut muita uskovia sen kummemmin, että koetin vähän niin elää yksinään sitä uskoelämää siinä. Takuin kyllä niin raamattuakin ja tämmöistä, mutta se sitten siinä tuli vastoinkäymisiä elämässä, niin sitten piti turvautua siihen viinaputeliin taas ja siinä sitten lähti joku kuukauden putki päälle ja tuli juotua tosiaan niin aamusta iltaan tai sitten jos niin sattuu vaikka töissä käymään, niin sitten vähintään töiden jälkeen uudestaan. No siinä sitten mulla tuli sitten semmoinen niin tympääntyminen taas semmoinen, että joo, että ihan sama, että emme jaksa niin yrittää tätä uskoelämää, että ei tästä nyt oikein tule mitään. Mutta ajattelin silleen, että no palaan siihen entiseen hommaan. Teen mitä teen ja hommaan. Ekaan tonne mitä hommaan ja tälleen. Mutta päätin niin silloin, niin että en sitten kuitenkaan niin päihteitä käytä, että ainakaan viinaa juo. Ja no viinasta onnistui pysymäänkin sitten niin kuivika 4,5 kuukautta jopa. Sitten siinä mulla jossain vaiheessa sitten tuli sitten kuitenkin silleen, että pitäisiköhän sitä nyt kuitenkin muutama kalja ottaa. Sitten se jäi niinku siihen ja senkin jälkeen oli vielä 2 viikkoa säkelinpäin ja jotenkin vaan sitten se aasisilta katkaistaan. Sitten tuntuu, että ei niinku taas oikein jaksa mitään ja totta vähän kaikki asiat vähän tökkiä silleen, että ei saanut mistään kiinni. Tai semmoista, en niinku saa oikein tyynnytystä mistään. Sitten siinä tosissaan ne lähti semmonen kuukauden juomaputki kääntiin ja no sehän sitten päättyi siihen, että sitten avasi silmänsä Pasilan poliisivankilasta ja pidätyssellistä sitten ja no se sitten taas niinku pisti taas vähän sen mietityttämään, että pitäisiköhän tässä nyt taas koettaa vähän ottaa itsensä niskasta kiinni ja sitten niinku tuli niinku sitten tuo isän kanssa puheeksi, että puheeksi sitten nämä uskoasiat jollain tavalla ja sitten kysyin niinku siltä niinku sitten, että olisiko siellä teidän seurakunnassa niinku jotain ihmistä, jonka kanssa voisi jutella näistä uskoasioista. Sanoin, että joo, sillä olisi tuo pastori, jonka kanssa voisi jutella ja no minä sitten menin taisin mennä jopa ihan samana päivänä sitten juttelemaan sen kanssa ja no sitten käytiin näitä asioita läpi ja silleen itse oli siinä vaiheessa niinku aika semmoisessa niinku toivottomassa tilassa, tuntui, että ei niinku oikeasti, että ei jumalakaan voi niinku huolia enää mitenkään,
että niinku, kyllä tässä on niinku kaikki mahdollinen tehty. Pieleen mitä voi vaan tehdä. Ei se voi tätä anteeksi antaa. Mutta no sit kuitenkin niinku sitten rukoiltiin siellä ja sen jälkeen niinku tosissaan tuli niinku taas niinku todella semmoinen hyvä olo ja kaikkea mahdollista. Todella nyt sanon kuvailemattoman hyvä olo. Taas niinku tuli se, että joo, että nyt pitää oikeasti niinku saattaa elämä kuntoon ja kyllä se niinku sitten meni niinku melkein vuoden päivät meni silleen vähän niinku helpommin jo, että kävi sitten Kasteellakin kävi jopa sinä aikana ja tuli niinku tosiaan sekä seurakunnan kokouksissakin jo käytyy siinä vaiheessa. No sitten siinä jossain vaiheessa sitten tuli taas sitten ne vanhat kuijat mukaan ja siinä meni sitten oma aikansa niissä ja siinä taas olla melkein puolen vuoden putki sitten käynnissä ja sitten sinäkin aikana, mitä sen puoli vuotta sinne join, niin mä kuitenkin niinku luin raamattua ja kuuntelin niinku raamattusovellusta ja kaikkea, niinku, että se oli niinku se hengellisyys oli koko ajan mukana sinänsä ja kävin kokouksissakin jopa aina kun vähänkin oli siinä kunnossa, että pystyi menemään. Muistan, kun silloinkin makasin taas niinku sängyssä itse asiassa. Sängyssä tähtiasennossa ja en tiedä, alkoi vaan jo tuntua sille, että alkaa jo aivotoiminta pettämään pikkuhiljaa ja sitä jatkaa. Että en niin oikein tykännyt siitä, että kuitenkin siihen asti tykkäsin aina olla sille, että tykkäsin kuitenkin tehdä aina asioita ja kaikkea. Niin ja kävin jopa salillakin aina, kun oli niin selvinpäin ja urheilla ja tämmöistä. Näin, niin siinä vaiheessa sitten vaan tuli semmoinen niin fiilis, että ei tää voi olla niin todellista, että kun tuntuu, että niin jalat ei enää kanna ja ei niin puhekaan tullut luistavan ja aivot toimiva, että tämä niin vain voi jatkuu. Että siinä vaiheessa sitten niin rukoilin Jumalaa tosiaan, että sanon niin Jumalalle, että joo, että jos et Jumala niin lopeta tätä juomista, niin me ei tule niin oikeasti kuolemaan tähän, että me ei tule tätä pysty lopettaa enää koskaan. Siinä vaan tuli sitten joku semmoinen todella semmoinen selkeä kirkas semmoinen tunne, ei nyt semmoinen niin ehkä fyysinen tunne-elämys, mutta semmoinen selkeä tunne vaan niin ajatusmaailmaa tai semmoinen ajatus, että nyt ihan oikeasti tää loppuu. Tähän päivään mennessä siitä on jo 2 vuotta aikaa ja se on oikeasti niin pitänyt se, että en ole niin enää juonut eikä käyttänyt mitään muitakaan päihteitä enkä ole tehnyt niin rikoksiakaan. Että ne niin jäi. Viime vuoden elokuussa tuli mentyä naimisiinkin tosiaan ja on oikeasti asiat hyvin ja koulu kääntää tällä hetkellä levynsä pähitsää ja koulutusta ja asiat on paremmin kuin voisi koskaan olla. Että se täytyy sanoa katsojille, että kyllä kannattaa antaa elämä Jumalan käsiin, Jeesuksen käsiin.